Joo, tässä Slimmin. Nyt mulla on uusi auto, te ootte halunnut nähdä mun kaaraa. Mä oon valmis näyttää mun kaaraa. Okei, se tulee toisesta ulottuvuudesta, niin kuin mun biisitkin tulee tänä vuonna, tulee toisesta ulottuvuudesta. Alright, let's check it out, mikä kaara mulla on tänään. Tää bam, katsokaa heti ekana, mikä rekkari. Mä sanoin, että tulee suoraan ulkoavaruudesta, okei? Okay? UFO 33, 33 niinku vapaamuraadi 33, sä tiedät nää jutut, eiks niin? Actually, LSD, take over, yo, you know what it does. Okei, okay, mulla on oikeesti vaikeuksia miettiä, mikä auto mä otan ja tälleen. Mut tietysti Suomen sähän, tää on paras vaihtoehto, se on hybridi, Toyota hybridi, kuluttaa vähän, iso korkea auto, sisältä hienoa, ulkoa hienoa, se on paras mitä voi käyttää Suomessa. Takovet kauhe, tulkaa tsekkaa nää takovet kauhe. Meillä on nyt talvivanteet, kesävanteet on vitun siistit, mut ne ei nyt näyttäis, mut mä näyttää kuvan, mä laitan kuvan tähän päälle, näet miltä ne kesävanteet näyttää, mä vitun niitä. Meillä on tässä tumenet takalasit, tämmönen UFO kahva, tiedätkö, tähän ei pääse tietysti pikkulapset, tää niinku on 18 kahva. Siellä sisällä vähän kaikkea. Ja nyt on auton sisätilan vuoro. Te näitte, että on tullut ulkoavaruudesta auto. Nyt te näette, mitä mä meinaan. Miksi tää rekkaari nimi on UFO? Siinä näet, bro. Avaruus alus sisältä. Ja meillä on kunniana. Tulta. Kaikki tietää, mikä tunne on varassa. Tiedätte. Kunnia saada aito mäkki vieraspenkkiin, katutaso 2018, me tehdään iso juttu tänä vuonna, jengi tulee ole sokissa. Saanko esitellä teille meidän seuraava biisi, AD motherfucking HD, Fat Boy Jale, OG Ullamaja. Mandariini, pullaviini, messibiini, messikini, kappakini, oman timi, kanasi, binin ja jipi tuli tähän, anto vähän kretsä ja kutsi, väkä anto tätä mun omasta, no, että päällä, vitamiini, pistäkin, tai kiinni, sipaliini, pullaviini, tänkin tänä voi mennä ja piri vähän. Katutaso tulee ottaa isosti haltuun tänä vuonna. Seuraava yksi totuus tulee 15. päivä helmikuuta. Meillä on mukana Raappana, meillä on mukana Johnny Kiva. Se soundaa täysin. Onks mun some täynnä? Pilantuneet piirakoit. On nähnyt laana ja suurströmi silakoit. Meren neitoja pirajoit, mut toi sun peräpää on jopa mitä ihannoin. En oo koskaan arvostanut implanteja. Nime jolle jookaan oot is kaikki inkarein. Vie se alas, sana persika, turpo. Otta kerro puhdin täys, kun ei ihmis sun tunne. En mä jää muoteen sun mittamaan. Sä oot dancehall kuningatar. Oot sun näyttää ja muut tulee perässä. Sun takana tulevaisuus, joka sut elättää. Näin ei kannat kukumaan ilman sun lantila. Nois sun muodois voi mut mimmit paha vela. Mut kannis kansi houkutaa. Sä et tarvit Freddy housuja. Mut sä niin ensin loukutaa. Mä voin chiikaa sun perällä. Sprite paitoi, niin saa Katin tavaran sivulta, katintavara.fi. You know what it is, Codein and Sprite, motherfucker! Get that new merch, get that new merch! Go get that new Maverick! Näissä on hyvin, näissä on hyvin. Putta auto lähtee, hei! Se on 5 tähteä, putta auto tuli, niin kaikki lumet täällä suli. Mun jas haluu, tätä autoa ja mun kalu, sun mun jas haluu. Tätä autoa ja mun galu, Jenny! Damn! Chiga tätä hintaa! Kuuluu kukkaa tota kilpaa! Autokaupankaa, ottaa pitentaa! Takabaksis löytyy ruumiita! Ja ei! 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 Aito mäkki, kukas muu? Tää kiesi ei oo Subaru. Toyota, CHR, mä kerron tää. Slimmi uus kiesi. Hanska loukeros muutama kärpä sieni. Mut sehän se ei oo tiesi. Jos muijas ottaa taulu täs etuviton penkin. Se inne mun slerssi, jo mun lenkki HK. Onks se sulle OK? Jo, passa mulle numero. Sun muijas alkaa kuhero. Hei, Bugatti Pusero! Kiitos, kun katsotte muuta kaaraa, tätä video 2018 katutaso, te tiedätte mikä meno.